Terve, terve. Jari Teurajärvi. Vai hetkinen, pitääkö, niin tervetuloa With Miska Ei, kun mennään taiteilijan nimellä vaan. Niin, Teuris, tervetuloa With Miska podcastin vieraaksi. Kiitos. Sulla on hieno studio siellä. Itse asiassa parempi, mä oon tässä minun makuuhuoneessa ja sä oot jossain, missä sä oot? No, tämä on kaverin työhuone. Niin, ja hyvä meininki siellä. Tuo on oikeasti hyvä tuo valaisu. Niin mehän ollaan siis vuosikausia tätä podcast-hommaa mietitty, että jotenkin tämä voisi tehdä. Ja nyt se lopulta toteutui. Mutta sulla oli tietty syy, että miksi vasta nytte? Joo, sehän oli, että täytyy olla jotakin sisältöä, jos mä enää puhun. Niin, ja nyt on. Mähän olen itse asiassa nähnyt siitä jonkinlaisen leikkauksen. Teuris Joo, sen trailerin olet nähnyt. Tai ei, kun itse asiassa olet nähnyt siis niitä elokuvallisia pätkiä. Niin, enkös mä katson viime... Kyllä, silloin kun kävit minun tykön. Ja mä mietin, että eikö me jopa katsottu ehkä se koko juttu. Koska muistan nähneeni, niin ainakin näin sut lavalla, eikö me katsottu se koko juttu. No kuitenkin jonkin verran. Saattaa olla. Niin ei mikä ehkä se... katsottu ihan kokonaista, ei katsottu, sehän on niin pitkä kuitenkin. Ja tämähän nyt on sellainen juttu, että tällaista ei ole kukaan Suomessa tehnyt. No ei ole. Niin mikä se on? Teuris Ex Machina. Niin, no sehän on tietysti tämän tallenteen nimi, mutta siis ideahan siinä on ollut se, että se ei ole ihan tämmöinen perinteinen stand-up niin kuin keikka, mikä alkaa vaan jostakin ja sitten siinä on alla teksti, että täällä ja täällä tämä ja tämä, vaan siinä on niin kuin rakennettu semmoinen tarina sen ympärille, mikä sitten kuitenkin on osa sitä keikkaa. Että se on vähän niin kuin semmoinen elokuva kautta stand-up-komedia spesiaali hybridi, mutta kaikki osat niin kuin istuu yhteen. Niin. Ja eli siinä kuinka iso osa siinä on sitä keikkaa ja sitten tätä elokuvallista? Mitähän se nyt prosenteissa olisi? 2/3 on stand-upia ja sitten loput on niin kuin tätä elokuvallista. Joo. 2/3. Kuinkin. Ja paljon se kestoo? 40 minuuttia. Niin mistä tämä lähti? Koska mun mielestä, en mä tiedä, onko Amerikassakaan tai Amerikasta, ei missään muuallakaan maailmassa tehty tämmöistä konseptia. No siis varmasti se idea on lähtenyt siitä, että olen katsonut just amerikkalaisia spesiaaleja omilta suosikkikoomikoilta ja tämmöisiltä, joilla on joku omaperäinen tatsi siinä hommassa, niin siitä ehkä niin kuin sanotaan Amerikassa, että influence, eli vaikutteita, kaikkia niin kuin ideoita, että tämä voisi tehdä ehkä näin ja tämä voisi tehdä tällä tavalla ja sille, että mikä on sitten se oma visio, niin siitä se kokonaisuus siitä. Niin, eli sä halusit tehdä jotain erilaista siis? Joo, siis nimenomaan semmoinen niin kuin minun näköinen siitä, että koska se ei ehkä ole, no joo, siis jos sulla on hyvä keikkatalle, niin sehän on aina totta kai hieno homma, mutta jos sen voi tehdä jollakin tavalla vielä niin kuin mielenkiintoisemmaksi, niin se on se juttu. Haluatko sä yhtään paljastaa niistä elokuvallisten osuuksien sisällöstä, minkälainen meininki niissä on? No, kyllähän se periaatteessa trailerista ja teaseristakin jo huomaa, että se on vähän tämmöinen ehkä cyberpunk ja tämmöinen cyberpunk ja sitten tämmöinen ehkä 80-luvun henkinen tuote, että en tiedä, se on vähän hankala määritellä. Ja siinä seikkailee sinun näköinen kaveri. No sanotaan vaikka näin. Niin. Se on nimittäin ihan mahtavaa. Mustakin siinä oli semmoinen skifi-fiilis, mutta toi cyberpunk on ehkä vielä parempi. Miten tämä, kun sä oot tehnyt tätä muutaman vuoden, niin miten tämä lähti, sä kerroit tietysti jo ideasta, mutta miten tämä lähti, tämä tuotanto käyntiin sitten? No se oli silloin korona-aikana. Silloin kun sai jotakin apurahaa, niin siinähän piti olla joku syy, miksi haet sitä. Ja sitten mulla oli ajatus se, että no, jos ei keikkoja voi tehdä, niin sitten voi tehdä näitä taustahommia ja käsikirjoittaa ja suunnitella ja tehdä tätä niin kuin alkutuotantoa ja muuta, niin sitten se oli se ajatus, että silloin oli aikaa, niin sitten ruvetaan työstämään sitä, koska se vaatii aika paljon pohjatöitä tämmöinen. Se ei ole ihan mikään niin kuin kuukauden tai viikon homma. Eli Taiteen edistämiskeskus tuki Kyllä, tätä. joo, kyllä. Niin te rupesit sen käsikirjoittamaan. Tai mitä sinä rupesit, tässä olisi tällainen ukko?
Niin, no mulla on yksi kaveri, joka ei ole koomikko, mutta on niin tämmöinen komiikan kuluttaja ja sitten se on paljon minun keikkoja käynyt katsomassa ja sitten se on äänimiehenä joissakin paikoissa ollut. Niin sitten joskus on puhuttu vaan, että voisi tehdä jotain niin kuin tällaista, onko tämä nyt sitten poikkitaiteellista, en tiedä sitä, mutta jotakin erilaista verrattuna siihen, mitä se normaalisti on tämmöinen tallenne. Musta se kuulosti tosi hyvältä tuo poikkitaiteellinen tähän. Niin, no ehkä se on sitä, ainakin siinä kontekstissa. Eli että siis jo 4 vuotta sitten, nyt on vuosi 2005. Niin anteeksi, mitä olit sanomassa? Niin, nyt on 2025. 2020. No menee aina sekaisin, että millä vuosikymmenellä eletään. Niin, Joo, että siis on monta vuotta sitten. Onhan siis se 4 vuotta, kun siitä nyt tulee. Et kyllä sitä on niinku, toki tässähän nyt on ollut se, että alun perin en ajatellut, että se kestäisi näin kauan, mutta se viivästyksiä ja teknisiä ongelmia ja kaikkea, ja sitten on aina huomattu, että tästä puuttuu jotain, ja tämä täytyy ehkä laittaa eri tavalla. Et siinä on ollut aika paljon, koska siinä on animaatiota, siinä on elokuvaa, siinä on stand-upia, siinä on niin monta eri osa-aluetta, jotka täytyy sitten kuitenkin istua yhteen, niin siinä on aika paljon niinku tämmöistä kokonaiskuvaa, mikä sinun täytyy hahmottaa. Niin, ja mistä mä olin tosi vaikuttunut, kun mä näin niitä teidän juttuja, niin siinä on lavasteita ja sitten tarpeistoa ja maskeerausta ja meikkausta. Tällaista aika erityisen paljon. Kyllä. Siihen on aikaa. Se on syönyt paljon ja siis suunnittelua ja just tällaista niin kuin rakentamista ja näpertämistä. Niin, että etkö sä itse rakentanut niitä kaiken maailman kyberpunk-laitteita? Kyllä. Onhan siinä ollut myös muita ihmisiä mukana, että ei se nyt pelkästään minun käsieni tuote ole, mutta siis kyllä mulla niin semmoinen visio on ollut ja sitten jos on nähnyt jotakin mielenkiintoista, että mitä tästä saisi ja sille. Milloin se keikka sitten nauhoitettiin verrattuna tähän elokuvalliseen osioon? Se keikka on kuvattu muistaakseni ensin ja sitten ne elokuvalliset osiot sen jälkeen. Näin muistaakseni. Voi olla vähän ehkä overlappia, mutta karkeasti näin päin. Ja se keikka, onko se ihan tavallinen stand-up-keikka? Tai minkälainen se on? Joo, siis kyllä se on kuvattu eräällä klubilla semmoinen pitkä normaali keikka. Eli se on ihan niin kuin oikea stand-up-keikka. Ja sun tyylihän stand-upperina on, haluatko sä itse kuvailla sitä? Voi mäkin sitä kuvailla. No, ole hyvä. Että sulla on one-linereita paljon, eli semmoisia lyhyitä vitsejä ja oivalluksia. Ehkä voisi niinku Steven Wright-tyyliä pikkusen. No joo, siihen on verrattu monesti. Jos se nyt jollekin sanoo jotakin. Ehkä se jollekin sanoo. Se on no kyllä. Joo. Mun suosikki, tai se on semmoinen juttu, mikä mä muistan, on se joulupukki-juttu. Miten jotenkin sä linkitit joulupukin ja suhteellisuusteorian noin 2 lauseessa. Ja siitä se oli hauska. Joo. Miten se nyt meni? Aina kun on niinku, pitäisi vaan ottaa se yksi juttu jostain. Ootas nyt. Näin joulupukin 2 peräkkäisessä autossa. Se murskasi uskoni täysin koko suhteellisuusteoriaa. Ja tiedätkö, tuo hyvä, mutta tiedätkö, mähän siis mokasin tuon, koska mä annoin sen punchlinein tuossa, kun mä kerroin siitä jutusta. No kyllä. Mutta musta toi on, en tiedä, voit olla eri mieltä, mutta musta toi on hyvä esimerkki, että sun kaikki jutut on tuollaisia aika tosi lyhyitä, mutta vai oliko se, että lähiaikoina ne on vähän myös pidentynyt? Ei, kyllä se on ihan samalla. Ne on ehkä jopa lyhentynyt osittain, jos se on mahdollista. Niin, siis tarkoitin sillä, että jos on tuleeko useita punchlineja yhden asian tai teeman ympäriltä nykyään? Joo, kyllä. Se on totta, että se on niinku, virallinen termi kai lienee tag Niin. tai tällainen, niin siis joo. Mutta se on varmasti sen kirjoittamisen myötä kehittynyt niinku se taito siinä, että osaa niinku tavallaan katsoa, että mitä muuta siihen saisi. Ja se on aika ekonomista, koska sun ei tarvitse setupia tehdä uudelleen, vaan sitten se joo, ja siis sehän on niinku, jos nyt katsot jotain amerikkalaisten huippujen keikkoja, niin sillehän ne toimii. Et periaatteessa, kun se on kuitenkin se laughs per minute, se on tärkeä asia minun mielestä, ja se ei toimi silleen, että sulla on setup on 30 sekuntia ja sitten punchline. Eli laughs per minute, avaatko ihan pikkusen sitä?
No laughs per minute, eli naurua per minuutti. Ja se ei ole, niin. Amerikassahan on 5, on niinku semmoinen, mitä pidetään standardina. Niin tuo on niin hurjaa stand-upissa, että mitä, niin kuin 12 sekunnin välein yleisön pitää nauraa, pitäisi nauraa. Joo. Ja sitten jos on, Rodney Dangerfieldilla oli 6, eli se on rapid fire. Niin minkälaisiin lukuihin sä nykyään päästi? No mulla on itse asiassa tuossa keikasta teaseri, eli ei traileri, vaan teaseri. Teaserissä se on alle 30 sekuntia pitkä, siinä on 4 naurua. Tuo on kyllä kova. Joo, eli jos tuolla kaavalla menisi, niin sittenhän se olisi 8. Mutta ei se nyt ehkä ihan ole mahdollista. Mutta siinä kohdassa, niin siinä on 4. Mitä vanhemmaksi mä tulen, niin mä oon jotenkin ajatellut, kun miettii omaa stand-upia ja kirjoittamista, että tosi monet huippukoomikot, että ne on vähän niin kuin syntyneet siihen omaan tyyliin, että ei sitä voi hirveästi valita, että se tyyli pitää vaan hyväksyä ja löytää ja vahventaa sitä. Niin koet sä, että noi tulee hirmu automaattisesti sulle? Joo, siis se on sisäsyntynehän se on, että pitäisi niin kuin löytää vaan se, mikä on se sinun tapa ajatella. Ja sitten se on se, että sitä on kyllä täysin mahdoton valita vaan hyllyltä, että teen tällaista. Mutta sitten jalostaa sitä, mikä sulla on se, niin kuin miten sinun ajatus toimii. Niin tämä onkin kiinnostava. Eikö sulla ollut, että sä aloitit stand-upin silloin aikoinaan, niin oliko sulla sama tyyli? Ei, se oli niin kuin, oli siinä ehkä vähän sellaista niin kuin rakennetta, mutta siis se oli niin kuin sattumakauppaa. Ja sitten tietysti ne nyt alussa on ne jutut monesti, minkälaisia ne on. Eihän se niin kuin millään tavalla ole samaa, mitä se on nykypäivänä. Ne on ihan eri asioita. Mä siis kysyn aika pitkälti itseäni ajatellen, kun etsin tuota omaa stand-up-tyyliäni, että milloin sä tajusit sen tyylin ja tuleeko niitä vitsejä vaan automaattisesti vai joudut sä miettimään? Ensimmäinen kysymys, että milloin tajusin, niin siinä vaiheessa, kun kyllästyin tekemään jotain, mitä en halunnut tehdä, niin sitten vaan mietin, että mikä minusta on hauskaa. No sitten mulla oli joku ajatus tai ajatuksia ja sitten menin lavalle ja kerroin ne. Tuommoiset lyhyet ajatukset. Niin. Se kyllästyminen siihen, mitä oli tehnyt aikaisemmin. Mitä se oli? No se oli ehkä semmoista niin kuin enemmän tarinankerrontaa tai tämmöistä niin sanotusti normaalia komiikkaa. Niin. Mutta sitten kun jossain vaiheessa tajusin, että ei minun ajatus toimi silleen, että se toimii silleen niin kuin 10 sekunnin pätkissä. Niin sitten siis mulla on lavalla luontaista puhua sillä tavalla, kun puhun. Ei se ole mulle semmoinen niin kuin rooli, että nyt aletaan esittämään, vaan se on se, niin kuin, miten se ajatus toimii. Ja entäs sitten noiden juttujen kirjoittaminen, niin tuleeko niitä vai onko se aktiivista työstöä vai mitä se on? Kyllähän ajatuksia, siinähän on paljon niin kuin observational comedy sanotaan, eli havaintoja, mutta sitten kyllä niitä joutuu jalostamaan, että sulla on vain joku hyvä idea, mutta se ei vielä itsessään riitä, koska se on vaan se observation. Joo. Sitä joutuu miettimään, että missä kontekstissa ja miten. Se ja sulla niin se vaan, niin kuin palapeli. Eli tuleeko sulla, nämä on nyt tosi tämmöisiä basic-kysymyksiä. Niin, mutta se on ihan hyvä. Kun mä kysyn siis itteenikin varten, koska toi mun soolo, 40 minuutin soolo, niin mä mietin hassuja sattumuksia omasta elämästäni matkalla Iisalmesta tänne Amerikkaan ja sitten puhuin niitä kameralle ja jalostin sillä tavalla sitä, mikä on hyvin erilainen kuin tuo, niin tuleeko sulla niitä ideoita aktiivisesti miettimättä vai istut se alas työskentelemään? No kyllähän observation, eli se havainto tulee niin kuin ihan automaattisesti jostain asiasta. Niin. Ja sit laitat sen ylös ja sitten mietit, että onko tässä niin kuin jotain, mitä voisi kokea hauskana. Ja yleensähän se on sulle jollakin tavalla kuitenkin hauskaa, koska sen huomaa, että siinä on joku juttu. Mutta sitten se jatkotyöstäminen on sitä työtä. Eli miten, ja sitten harjoittelet sen ja opettelet muistaan sen, ja että miten se niin sit lavalla tulee ulos, niin se on se työläinosuus siinä. No mä arjessa mietin kaiken maailman, kun mä säädän niin monta juttua, jotain kitarahommia tai leikkausta tai mitä kaikkea pitää ja missä pitää olla.
mun aivot ei ainakaan tällä hetkellä ole automaattisessa semmoisessa stand-up-asennossa. Niin onko sulla, että aivosi etsivät ideoita koko ajan maailmasta? Kyllä Vai se ei? on sillä tavalla, että se on juuri näin. Ei sitä tarvitse erikseen ruveta miettimään, vaan niitä tulee vaan sieltä ja täältä. Niin kuin Steven Wright joskus totesi, että se on niin kuin vesisade, että joskus tulee ja sitten joskus on kuiva kausi ja sitten taas tulee. Mutta varmaan hyvin pitkälti samanlainen niin kuin tyyli siinä ajatuksessa, miten se kulkee. Että joskus huomaa monia asioita ja joskus ei sitten huomaa taas mitään. Ja näiden ideoiden tulo, alkoiko se silloin, kun sä aloit miettiä näitä, sitä uutta tyyliä? Vai milloin se alkoi? Anteeksi, mitä sanoit, että... No kun nyt sulla on nämä aivot tässä tilassa, että se tulee koko ajan arjessa, kirjoitat, tai tulee silloin tällöin, milloin tuleekaan, niin milloin tämä tämmöinen ideoiden tulo alkoi sun elämässä? No kyllä se varmaan siinä vaiheessa, kun niinku tajus, että näitä voi kertoa lavalla, että ihmiset kokevat näitä monesti hauskana. Niin sitten sitä alkoi niinku huomaamaan asioita ja sitten miettiä, että tämähän voisi olla mahdollisesti. Ja eihän tietenkään kaikki huomiot ja havainnot ole yleisölle hauskoja, mutta ne voi olla mulle itselle hauskoja. Ja sitten jos se on mulle hauskaa, niin voi se olla jollekin muullekin hauskaa. Kun se on ihan järjetöntä, kun mä katsoin jotain Anthony Jeselnikkiä, mikä on jonkinlainen one-liner-koomikko, sanoi, jos olet eri mieltä. Mutta mietit, että sillä on sanatarkasti tuommoinen setti, mitä se tietysti säätää ja parantaa ja puhuu, mutta ne on niin simppeleitä sille, että no kai mäkin nyt voisin tollasen kirjoittaa. Että se olisi niin paljon helpompaa kuin tämä mun rönsyilevä ja muuttuva ja improvisoiva tyyli. Niin, mutta se on sitten, että onko se sulle luontaista. Niin, koska silloin sinun täytyisi pakottaa itsesi tekemään jotakin, mikä ei ole sulle välttämättä luontaista. Niin, ja juuri tämä, juuri tämä minua kiinnosti. Joo, että ei siinä minun mielestä ole semmoista niinku oikeaa tai väärää. Siinä on sulle sopiva tai sulle ei sopiva tapa. Ja sitten se on ainakin, niin ja siis minun mielestä se on näin, että se on ainakin varma, että jos yrittää väkisin puskea johonkin suuntaan, niin se ei toimi. Koska niin. Sitten se muuttuu johonkin muuhun, niin kuin, se ei ole enää stand-upia, että se on sitten jotain näytelmää tai jotain tämmöistä. No, tämä onkin Sori, sen oman huumorin tajunsa hyväksyminen lainausmerkeissä, niin minusta se on niin kuin se ehkä tärkein asia. Ja sullakin kesti vuosia. No kyllä se legendaarisen 7 vuotta kesti varmaan. Sulla oli kiinnostava se alku. Kerrotko vähän siitä, se ihan eka alku? Siis, mihin aikaan se oli ja minkälaista se meininki oli? Etkö sä aloittanut silloin siinä aikaisemmassa aallossa kuin nytten? Missä Joo, siis 2003, kun se nyt on ollut se eka keikka, niin kyllähän se oli siis tosi erilaista, että open mic klubeja oli vähän. Et toki koomikoitakin oli tosi vähän, mutta olihan se huumori myös monesti semmoista, niin kun sanotaan, että se ei kestä aikaa, niin varmastikin monet jutut, joko se konteksti on muuttunut, mutta myös se niin kuin kerrontatapa ja niin kuin se subject matter, mikä se nyt sitten suomeksi on niin kuin se materiaali, niin onhan sieltä tultu aika kauas ja sitten se on niin kuin jalostunut ja on tullut erilaisia niin kuin tyylejä ja sitten just niin kuin tämmöistä on perinteistä komiikkaa, sitten on alt-komiikkaa ja tällaista, että siellä on niin kuin tullut samalla tavalla niin kuin Amerikassa on monia eri tyylejä ja tapoja ja kaikkea, niin kyllä se on täällä myös jalostunut. Mitä se alt-komiikka sulle tarkoittaa? No siis sehän on lyhenne sanasta alternative, eli vaihtoehtoinen. No se on ehkä normaali. On aika hankala määritellä, mitä normaali asia on, mutta kaikki mikä ei ole sitä. Eli ehkä se on niin kuin tämmöinen, no proppikomiikka nyt ei välttämättä ole alttia, koska sehän on nimensä mukaisesti prop, eli sulla on niitä jotakin tavaroita tai muuta. Et se enemmän kerrontatapa ja mihin ne vitsit liittyy ja millä tavalla ja
se on niin iso semmoinen kokonaisuus, mutta siitä voi niinku sanoa, että tulee fiilis, että tämä ei ole kyllä ihan niinku perinteisintä. Siinä on niin monta asiaa, mitkä vaikuttaa siihen. Joo. Kauan sä teit silloin 2003 ja ketä tämmöisiä nykyään mukana olevia siinä samassa pyöristä? Siis oliko jotain tuttuja meille? No Ismohan esimerkiksi oli. Kyllähän me esiinnyttiin samoilla klubeilla silloin monissakin paikoissa, koska niitä oli myös paljon vähemmän niitä paikkoja. Mutta Ismo oli tietysti yksi, ja no Ali Jahangiri tietysti, Niko Kivelä, Teemu Westerinen. Onhan näitä pitkän linjan tekijöitä vaikka kuinka paljon. Ja kauan sä teit silloin? Se oli, se oli varmaan tuommoinen 7-8 vuotta. Sitten tuli breikki. Sekinhän on aika tavallista ihmisillä, että ne kyllästyy ja asiat ei etene ja kaikkea turhautumista ja muuta on ilmassa, niin monethan lopettaa siinä kohtaa. Mulla oli joku 4 vuotta siinä, että en tehnyt aktiivisesti keikkoja, mutta sitten muutin tyyliin ja sitten rupesin tekemään eri tavalla. Mitä sä teit siinä välissä? Ihan päivätöitä ja olin ulkomailla ja ei komiikkaan liittyviä asioita, sanotaan näin. Minkälaisia päivätöitä? Siis olin ihan toimistotöissä. Mulle tulee mieleen, oliko se jossain työkalufirmassa? En. Jossain, missä oli porakoneet, joku Wurth tai joku tällainen. En. No minkä ala se oli joku yksittäinen tämmöinen promo-kiertue, mutta ei se, siis sehän oli muutama kuukausi. Niin. Minkälaisia toimistohommia se? No ihan siis toimistohommissa nyt ei hirveästi ole semmoista, niin kuin tiedätkö, hierarkiaa, että ne on vaan toimistohommia. Niin lähinnä vai oliko se kirjanpitoja vai sitten joku reski? Ei vaan ihan siis asiakaspalvelua ja tämmöistä. Joo. Ja sitten tuli se kokeilu, tai niin kuin, että alkoi löytyä se oma ääni. Joo, kyllä se sitten, kun jossain vaiheessa päätin aloittaa uudestaan ja sitten niin kuin ajattelin, että okei, tämä vanha materiaali ja tämä tapa on testattu ja se on todettu, että se ei toimi. Ja sitä materiaalia, mulla oli niin kyllästynyt siihen, niin kuin, siihen materiaaliin, koska se tuntui tämmöiseltä niin kuin kliseistä häkkiä ja tämmöistä. Ei niin kuin halunnut tehdä sitä. Niin se on aika vahva motivaattori kirjoittaa jotain muuta sitten. Että niin sähän varmaan, kun sä pyörität noita stand-up-klubeja, niin näet paljon koomikoita, ketkä lopettaa tai ei sit ura ei etene sillä tavalla kuin haluaisi. Etenekään kellään. Kyllä. Se kuuluu tälle alalle. Valitettavasti se on hyvin tavallista, että ihmiset ajattelee ehkä hieman liian toiveikkaasti ja epärealistisesti ja sitten tulee ne realiteetit vastaan, niin se on voi olla aika musertava kokemus monelle, että sitten se unelma ei käykään toteen noin, vaan sitten alkaa se työnteko, jos meinaa siitä jotain saada irti. Ja tuntuu, en mä tiedä puhunko jopa itsestäni, mutta tuntuu, että se on jopa hurjinta, että ketkä tekee ja on ihan hyviä, mutta ei ehkä pääse semmoiselle ammattilaisuuden tasolle tai vaikka telkkariin. Havaiksitko se tällaista? Ketkä jää vähän siihen ei mihinkään kesken? No siis kyllähän se on ihan tilastollinen tosiasia, että keskikastihan on isoin. Näinhän se on, totta kai. Siellähän on eniten porukkaa, huipulla on huippuja, koska silleenhän matematiikka toimii. Ja sitten ruohonjuuritaso, jotka on just aloittaneita, niitähän on tosi paljon. Mutta nehän voi tehdä niin kuin 5 keikkaa tai puoli vuotta. Musta stand-upissa on se hienoa, tai niin kuin omanlaista, että jos sä tulet sinne ja niin kuin vaikka ekalle keikalle tai 5. ja sä oot todella hyvä, sulla on huippu 5 minuuttia ja sä pystyt luomaan lisää matskua, niin se nousu on tosi nopea. Sä voit olla puolen vuoden päästä jo tuolla isommilla keikoilla. Vai havaitsetko tällaista? No onhan sitäkin toki nähnyt, mutta kyllähän se realiteetti on kuitenkin, että
joku Eddie Murphy tai tämmöinen, niitä on 1 miljardista. Ja Eddie Murphykin on kuollut lavalle. Niin. Jokainen kuolee lavalle, niin ei tämmöisiä asioita voi välttää. Että kyllä se, totta kai ihmisillä on eroja niin kuin siinä, miten ne ymmärtää sen asian ja omaksuu ja niin poispäin, mikä niiden se kokonaisvisio on. Mutta semmoinen, että olisi pelkkää nousukiitoa, niin ei se ole mahdollista. Kyllä se väkisinkin tulee semmoisia kausia, että sulla ei se homma etene ja toimi. Ja sitten tulee takapakkia ja huonoja keikkoja ja kaikkea. Että se on vaan niinku semmoinen pitkä tarina ja ei siinä ole olemassa pelkkää nousua. Ja sitten sekin, että semmoinen niinku, taas se niinku perspektiivi, että jos joku on tehnyt 5 keikkaa, niin kaikki sanoo, että se on tosi hyvä, niin me on nähty 5 keikkaa, mutta se ei ole kovin paljon. Eli se voi olla, että seuraavat 10 keikkaa on huonoja. Ei ole mitään takeita mistään. Niin sitten se, että mikä taas tarkoittaa kenellekin tosi hyvää, niin sekin on subjektiivista. Jollekin se on sitä, että se saa 2 naurut koko setin aikana, se on tosi hyvä. Jollekin se on sitä, että se saa 5 minuutissa 30 naurua. Et siellä on hyvin erilaisia niin kuin, tavallaan mittareita, ne ei ole mitään kalibroitua, ellei sitten katso sitä 5 LPM, mikä on se, mitä amerikkalaiset paljon käyttää. Mikä se on, kun sä näet kaikenlaisia koomikoita, niin mitä se vaatii, että pääsisi Suomessa menestykseen? No kyllä se vaatii ainakin grindaamista, eli sitä kiertämistä. Se on vaan pakollista, että sinun on mentävä sinne lavalle todella useasti. Ja sinun on pakko hankkia niin kuin sitä lavakokemusta. Ja jotta kehität tai pystyt kehittämään materiaalia. Sullahan on oltava materiaalia paljon, jotta voit esiintyä samoissa paikoissa niin kuin kerta toisensa jälkeen. Ihmisethän, jotka käy katsomassa useasti, kyllähän ne niin kuin alkaa muistaa niitä juttuja paljon. Ja sitten nehän on vähän silleen, että no tällä on aina samat jutut. Kyllä se vaatii, niin kuin sanotaan, että se on työtä, se on oikeasti työtä. Eli hyvin rutinoitunutta ja arkista hommaa, mutta se klubilla se homma, sehän on niin kuin se jäävuoren huippu. Se käydään siellä lavalla se 10, 15, 20 minuuttia, mitä ikinä se on, mutta se on se huippu. Eli sit sen alla on se jäävuori. Niin se vaatii minusta semmoisen niin kuin ammattimaisen tai tämmöisen niin kuin suhtautumista vaan, että siinä on kyse oikeasti työstä. Mitä ne tavoitteet nykyään koomikoilla on? Toki monilla on eri tavoitteita, mutta mitä sä kuulet tai mitä sä näet? Niin kuin muilta koomikoilta. No toi on itse hyvä kysymys. No siis puhutaan kohta susta, mutta että miten koomikon menestys nykyään Suomessa mitataan? Että onko se soolokiertojen vai putoukseen vai mikä se on sitten menestys? No sekin on taas, mistä sitä asiaa katsoo, että mulle niin kuin menestys tarkoittaa sitä, että sulla on niin kuin ihan tämmöisiä pitkiä settejä, useampia, ja sit sulla on niin kuin, ne on niin kuin hiottu niin huippuunsa kuin mahdollista, ja sitten ne toimii 99/100. Eli sulla on varmaa materiaalia ja paljon. Ja kyllä yleensä, jos sulla on semmoista, niin kyllä sille sitten löytyy kanavat ja julkaisijat, jotka haluaa tämmöistä, koska silleenhän bisneslogiikka toimii. Mutta joillekinhan voi olla menestys se, että ne uskaltaa mennä ihmisten eteen esiintymään. Tuo oli hyvä toinenkin pointti, mutta tuo oli ihan tosi uudella tavalla mulle sanottu ja tuo oli tosi looginen. Että sitten jos sulla on tämmöinen köntsä sitä varmaa naurukamaa, niin kanavat löytyy. No sehän olisi tyhmää olla julkaisematta hyvää materiaalia, koska sehän vetää katsojia ja se on se, miten se ansaintalogiikka toimii vissiin kaikessa taiteessa, että jos sulla on hyvää sisältöä. Niin miten se ansaintalogiikka, toki mä siis tiedän paljon näistä asioista, mutta mä haluan, että miten sä näet ne, niin että miten se ansaintalogiikka koomikolla nykyään Suomessa toimii? Niin kuin paitamyynti, telkkarit, kiertueet. No kyllä se varmaan monella niin kuin se klubeilla kiertäminen, sen selkärangan tai sen niin kuin rungon siihen tekee, että
aika vähänhän Suomessa kuitenkaan näkee niin kuin, kiertueita tai sitten jotain just spesiaaleja tai sooloja tai tämmöisiä. Jotkut tekee niitä vuodesta toiseen, mutta sitten ei se minusta niin kuin hirveän yleistä ole. Kyllä se varmaan se klubi, niin kuin klubien kiertäminen, niin se on monelle se, veikkaisin näin. Että se. Ja sitten totta kai tuotannot kaikki, jos olet tuottaja samalla, jos sulla on jotain muuta oheistoimintaa, niin nehän niin kuin linkittyy kaikki toisiinsa. Ja tallenteista, saako niistä oikein rahaa? Ei mulla ole siitä vielä tietoa. Toivottavasti, koska kyllä niiden tekeminen on aika kallista. No niin, kohta. Niin, no itse asiassa mennään vaan nyt siihen, niin siis minkälaiset onko se valmis tämä sinun, mikä se muuten on? Onko se elokuvaspesiaali? Miksi mä kutsun sitä? No spesiaalihan se on. Niin onko sinun spesiaali, koska se on valmis? No tähän kysymykseen olen vastannut vuosien aikana monta kertaa, että kohta. Niin. Että kyllä se nyt kohta. Ei siinä kovin monta asiaa enää voi olla. Siinä on jotain pientä ääniteknistä juttua, mutta ei, kaikki muu on valmis. No miten nyt tämä julkaisukuvio ja kaikki? Mitäs sitten? Mitä? No siihen en ole vielä, on mulla jotain tämmöisiä kiinnostuneita tahoja olemassa, mutta ei ole vielä mitään, niin kuin, siellä on, että totta kai ne haluaa nähdä sen tuotteen, miltä se näyttää. Se on se ensimmäinen pykälä ja sitten mietitään, että mikä on mahdollista ja mikä ei. Mun käsityksen mukaan ne perusjutut on, että se voi saada teattereissa. No ensinnäkin mä luulen, että se tarvitsee jonkun vastakappaleen, jos se on 40 minuuttia. Että tulee se jotain kyllä, toisen. Kyllä. Että teatterit on yksi. DVDtä nyt ei kukaan osta, mutta sitten, että jonnekin VOD-palveluun, striimauspalveluun, mikä suoratoisto. Niin, suoratoisto. Ja sitten, että meneekö se sinne, että ne saa sillä kuukausimaksulla katsoa rajattomasti, vai että pitääkö niiden maksaa joka kerta 3 euroa? Mutta se on varmaan sitten niinku, tarvii neuvotella ihmisten kanssa, jotka tietää asioista. Niin. Kun mullahan on meidän leffat on Jenkeissä, ja se on, ne on niin kuin Amazonissa ja noissa suoratoistopalveluissa, mutta jakelijat sanoo, että jos ne laittaa siihen, että sillä kuukausimaksulla saa striimata, niin ne on senttejä, mitä sieltä tulee, jos niitäkään. Niin noita meidän elokuvia voi katsoa, kun se niin kuin $3 voi sitten katsoa. Ja sieltä mulle tulee tuosta kauhuelokuvasta ehkä vuodessa 100-200 yhteensä. Ja sit voi DVDtä ostaa myös Amazonista, mutta mä luulen, että tämä on ainoa, joka niitä ostaa. Sitten mä en joskus myy niitä keikoilla. Pitäisi olla VHS-kasetti. No niin, kauhuelokuvahan se sopisi olla paremmin. Niin Vihanpidot on sen nimi. Niin mites tämä YouTube, koska Jenkeissähän monet julkaisee myös sitä kautta ja se onkaan ihan varten otettavaa. Varmasti on. Tietysti se vaatii, että sulla on tilaajia siellä ja että sulla on näkyvyyttä siinä. Niin. Mutta se jostainhan se on aloitettava, että jos ei sulla ole tuotetta, niin ei sulla vaan tilaajia. Niin mä tiedän, että sä nyt vastasit tälle, että neuvotellaan ja näin, mutta pystytkö sä yhtään, että mitä sä toivoisit tai mitä veikkaat, että miten tämmöinen tulee ulos, tämmöinen spesiaali sun? No en kyllä suoraan sanottuna osaa vastata tuohon, että kun en ole hirveästi kerennyt asiaa ajattelemaan, että mikä se voisi olla se oikea tapa. Että kyllä se on niin kuin enemmän mennyt tähän, että saadaan valmistumaan. Niin. Kyllähän siihen on tehty tietysti niin kuin graafinen ulkoasu ja teaseri ja traileri ja tämmöistä, että siinä mielessä sitä ajatusta siinä mukana, mutta se, että mikä sitten on se lopullinen niin kuin julkaisukanava kautta alusta, niin en tiedä. Mä myös olen sitä mieltä, että jos sä teattereihin sen saat ihmisiä liikkumaan, niin sille on myös mahdollisuus tienata aika konkreettista rahaa, kun ne liput on niin helvetin kalliita nykyään. Mutta sitten pitää saada ne ihmiset liikkumaan. Että Ole Amerikassa maksaa elokuvalippu. Mä itse asiassa käyn niin harvoin, en mä edes tiedä. Siis on se varmaan jotakin 20 tai 17, tämmöisiä lukuja tulee mieleen. En edes muista, milloin kävin sille, että maksoin, mutta en kyllä käy ilmaisessakaan monesti. Täällähän on, no riippuen päivänäytöstä tai
mikä ikinä onkin, niin on halvimmillaan varmaan 12 Joo. ehkä, mutta sitten on yli 20 lippuja. Jotkut amerikkalaiset jossain podcastissa valitti, että kun elokuvan piti olla semmoinen työväen huvimuoto, tai semmoinen matala, että kaikilla oli rahaa, niin siitä on tullut aika luksustuote, varsinkin jos ihminen lähtee treffeille, niin se on niin kuin 100. Joo, ja jos perhe käy katsomassa, niin siitäpä lasket sitten montako lippua tarvit, niin se on aika nopeasti 100 mennyt. Ja kaikki oheistuotteet ja muut sieltä. Niin. Mulla on vähän sellainen tunne, että nuo elokuvateatterit on vähän niin kuin vinyyli, että se on vähän kuoleva taidemuoto, mutta se jää semmoiseksi että sopii joihinkin tiettyihin isoihin Marvel-elokuvia sellaisia erityisjuttuja. Niin, ja kyllähän jotkut elokuvat vaatii sen, että on iso skriini. Jos on erikoistehosteita ja muita tämmöisiä, niin eihän ne nyt tunnu tietokoneen näytöltä samalla. Näinhän se on. Siis tämä olikin, amerikkalaiset puhuu siitä, että shared experience. Tämä leffa on kiva katsoa porukassa, ainakin ennen vanhaa. Miten onko sulla tämä muu yleisön olemassaolo tärkeää, kun sä oot elokuvissa? No, ei se nyt pakollista ole. Toki se käy, mutta monesti olen käynyt yksinkin. Koska sitten voit keskittyä siihen tuotteeseen. Niin, että se ei sulle kohota sillä tavalla kuin ehkä tässä kulttuurissa. Ei se semmoinen ole. Että... Kato, kun mä tässä oli viime syksynä tämä Parasite-elokuvan ohjaaja, mikä se hänen nimensä nyt olikin, korealainen. Niin sitten kun se voitti sen Oscarin Parasite, tai Oscareita, niin sitten hänen näitä vanhempia elokuviahan tuli Suomessa teattereihin, Memories of Murder muun muassa. Se on kuvattu joskus 90-luvulla. Ja kävin sen sitten katsomassa tuossa Kaisaniemessä, niin mä olin ainoa katsoja siellä salissa. Se oli yksityisnäytös ja se oli aika hienoa, koska sehän on tämmöinen murha-elokuva, niin se oli aika jännä yksin katsoa. Se oli kyllä experience. Tiedätkö, minua ei haittaa olla yksi elokuvateatterissa verrattuna, että se on täynnä. Joo, ei se siis, no jokainen on erilainen, joku haluaa sen kaveriporukan, mutta mulle käy kaikki. Kyllä, mutta itse asiassa nyt kun mietit, niin ehkä mun pitäisi mennä johonkin semmoisen, joku komedia katsoa, mikä on täysin loppuun myyty, missä ihmiset huutaa ja nauraa ja heittää popcornia, että kokisi senkin. Niin. Kyllä noita aika paljon, mitä on käynyt katsomassa, niin eihän ne täynnä ole missään nimessä ollut. Toki se varmasti on se, että ensi-illat voi olla täynnä, mutta sitten jos on pyörinyt sen vuoden, niin vuodenhan ne Suomessa kai pyörittää niin kuin maksimissaan noita. Miten tällainen leffan promokiertue, että siihen yhdistäisi, sä meet jonnekin Iisalmeen ja sitten leffa on perjantaina näytöksessä ja sitten teillä on ehkä keikka ja jotain ja käyt siellä. Onko se tämmöisiä ajatellut? No en ole kyllä tuommoista ajatellut, mutta sinänsä ihan hyvä ajatus, koska voihan se jollekin olla semmoinen, niin kuin, että no, tämähän on nyt on pakko nähdä. Mutta sitten toisaalta, jos niin kuin stand-up-lippu saattaa maksaa 25 €, sitten sulla on siinä kaikki juomat ja muut, niin se voi maksaa paljon koko ilta ja sitten seuraavana päivänä taas lisää maksuja, niin en tiedä. Tämä riippuu lompakosta. Niin kyllä mä ajattelin, että se jonkinlaisella pressikiertueella sit joudut olemaan. Niin mua kiinnosti, että yhdistääkö sä siihen komiikkaa vai puhuuko sä vaan vakavana elokuvan tekijänä? En ole miettinyt tätä niin pitkälle tätä asiaa. Mutta siinähän on mahdollisuuksia, sanotaan näin. Pitääkö sun tienata tällä jotain? No kyllä. Tähän on mennyt niin paljon rahaa. Niin, että tähän on mennyt niiden apurahojen lisäksi vielä? No tähän on mennyt, mä oon sanonut, että hintaluokka on henkilöauto. Et asiat maksaa. Niin, että niin sä odotat ihan siis takaisin. Ja tämä ei ole siis koske, että sä oot jotenkin tyhmä, vaan sitten kun toi indie-leffa homma on niin helkkarin vaikea taloudellisesti. Niinhän se on, mutta se on myös näin, että jos alat tekemään jotakin, niin investoisi siihen X euroa ja sitten jätä se kesken. Eihän siinäkään mitään järkeä. Sitten laitat siihen pikkuhiljaa lisää ja sitten katsot lopullista hintalappua, että oho, tämähän menikin yllättävän paljon. Niin. Mutta onhan se myös, siis sen arvohan on siinä, että se on tämmöinen tuote. Niin. Eli sitten sulla on niinku
kuka tahansa, missä tahansa kysyy, että no onko sulla jotain materiaalia. Sillä no tossa on, käy katsomaan. Niin. No sama mäkin sanon noista mun elokuvista ja se tuntuu, kyllä, niin. Niin, se on semmoinen sitten niin kuin tavallaan, se säilyy siellä niin kauan kuin itse haluaa. Että. Ja eikö sulla sitten ole muita jatko-osiakin mielessä? No näin huhut kertovat, että voisi olla tulossa. No mitä sä sitten koet omaksi menestykseksi, kun sä sanoit, että on tunnin settejä, mitkä on takuuvarmaa. En sano tunnin, vaan että on pitkiä settejä. Pitkiä, totta. Niin onko nämä pitkät setit, niin haluatko että ne on tallennettu vai että ne on sulla päässä? Kyllä se on ollut mulla myös yksi semmoinen, että kun pitkään samoja juttuja teet lavalla, niin jossakin vaiheessa, vaikka ne olisi kuinka hyviä, niin alkaahan ne kyllästyttää. Niin. Vuodesta toiseen jauhaan. Niin sitten kun ne tallentaa johonkin, niin sitten niitä ei tarvitse tehdä, mutta sitten on tallessa kuitenkin. Esim. Mitä on tuossa niinku spesiaalissa noita juttuja, niin joitakin en ole tehnyt lavalla varmaan 4 vuoteen sitten. Et se on myös yksi niinku semmoinen kiva juttu siinä, että sit ne kuitenkin on nähtävissä. Jos joku haluaa niin sanotusti lisää materiaalia nähdä, niin sit se voi katsoa ja ne on eri jutut kuin sinun keikalla. Ja se on koko sun elämänmittainen tuotos sitten. No niin kai se on semmoinen projekti. Mutta eihän se ala mistään eikä se pääty mihinkään, niin niitähän voi tehdä niin paljon kuin sielu sietää. Niin meneekö tämä meidän elämä silleen, että sitten kuolee jossain Rovaniemellä hotellihuoneessa keikan jälkeen 85-vuotiaana? No voihan se niinkin mennä. Sitä voi tehdä. Niin että olisiko se sitten... Willie Nelson, country-muusikko, täyttää tänä vuonna muistaakseni 92 ja se on On the Road. Niin. Just katoin sen jotain keikkataltiointia, niin onhan se vanha mies, mutta kyllä se laulaa edelleen. Kun tästä niin kun miettii, että elääkö unelmaansa tai silleen, niin kuulostaa siltä, että sulla on tosi monet palikat kohdallaan. Vai mitä se kaipaa? Kyllä siis niin kuin taiteellisesti, jos ajattelee, että kaikkea mitä alussa ajatteli, että haluaisi niin kuin saavuttaa, niin kyllähän niistä monia asioita on saavuttanut. Ja onhan se niin kuin millä tahansa mittarilla, jos miettii niin kuin materiaalin määrää tai niin kuin kaikkia niin kuin taiteellista aspektia, niin kyllähän se on niin kuin merkittävä määrä. Et siinä mielessä niin on palikat hyvin kasassa, mutta ainahan sitä voi sitten miettiä, että tämäkin voisi tehdä paremmin ja tämä voisi tehdä enemmän. Ja se on myös semmoinen niin kuin jatkuva prosessi. Niin, että kun sä kuitenkin elät komikalla, sulla on paljon keikkoja, paljon materiaalia, niin nyt sulla tulee tämmöinen spesiaali. Niin mitä tuosta, puuttuuko tuosta edes enää mitään? Että tuolla noiden tekemistä, kun se on sitten sinne loppuun. No tietysti yleisöthän voisi olla semmoisia, että aina kun laittaa johonkin keikan, niin se menee saman tien loppuun. Niin sehän olisi ideaalitilanne. Niin, joo, kyllä. Eli tunnettuus niin korkeatasoinen, että sitten käytännössä myy aina loppuun kaiken. Niin sehän on niin kuin monella varmasti se juttu, että haluaisi sen saavuttaa. Tuo on hauska. Siis tuo on ihan itsestäänselvä asia, mutta mä en ole edes toivonut itselleni vuosikymmeniin tai vuosikausiin. Niin, mutta fanbase. Joo. Just soitin yhteen osavaltion, että kun me mennään kuvaamaan, teen tuotantojärjestelyä yhteen suomalaisen realityyn, niin mennään tänne osavaltion kuvaamaan, niin soitin sinne, siis Arizonaan, soitin sinne paikalliselle suomalaiselle, että mä olen nyt lauantaina Phoenixissä ja mä voisin tulla esittämään tämän minun soolo, eikä tarvitsisi matkakuluja maksaa. Että ne voisivat jotain mulle maksaa, jos haluavat siitä esityksestä, niin siellä suhtauduttiin hyvin positiivisesti tähän ensimmäiseen puheluun. Sitten se olisi kiva. Mä en ole Arizonassa käynyt ja esittää sitä, kun viime vuonna mä sain sitä tehdä noin 12 osavaltiossa. Joo. Niin sitten 1 päivä pidempi reissu ja mä oon valmiina siellä mun keikka, niin eikö se ole ihan hyvä juttu? Joo, ja sitten jos niin kuin Suomen mittakaavasta mutta näkökulmasta ajattelee, että suomalainen koomikko, sinä kierrät Amerikassa esiintymässä eri osavaltioissa, ja sinähän lämpäät Ismoa joskus siellä, ja näin poispäin, niin kyllähän se nyt on aika iso asia. Niin, no onhan se kyllä.
Täällä on open mic-klubeja, harva se ilta, missä saattaa olla 10 katsojaa, niin onhan se ihan eri maailma. On. Joo, siis Ismon keikolla varsinkin, siellähän on ihan oikeita yleisöä. Siis mulla on se mun yleisö on hyvä, koska ne on noita suomalais-amerikkalaisia. Mehän tehdään nettiin jonkin verran videota, niin vähän alkaa tuntea, mutta niin, ne on niitä suomalais-amerikkalaisia, niin toki se mun show on parempi, että se on hyvä, mutta heistä on myös kiva, että sinne tulee suomalais-amerikkalainen esittämään ja kertomaan näistä suomalais-amerikkalaista jutuista. Niin se on vähän niin kuin, että jos olisi vegaanikoomikko, niin sitten vegaanit tulisi ihan mielenkiinnosta katsoa toivoen. Toki, että se show on myös hyvä. Helsingissä on ollut vegaanikomediailtoja. Niin, toi on vähän samaa, mitä mä teen. Että joo, se onkin kiinnostavaa, että nyt kun on kiertänyt noi pääpaikat sitten, kun tää kertoo tämän mun soolo siitä, kun mä tulin Suomesta Amerikkaan tähän hetkeen, niin sitten, että munhan pitää kirjoittaa sitten jatko-osa sille, miten elämä jatkuu siitä, ja sitten kun mä kierrän ne samat paikat ja uudelleen, niin, mikä kuulostaa ihan hyvältä siis. Niin, ja siis sillehän koomikot tekevät, että ne niinku kiertää niitä paikkoja, mutta niillä on vaan uutta materiaalia, ja sitten ihmiset tuntee ne ja tietää, minkälaista se tekee, ja sitten sillä on vaan uutta juttua. Ja sitten ne venuet paikat voi kasvaa. Tai joo, ja sitten niinku pääasia, että teet niin hyvää jälkeä kuin vaan mahdollista, oli se minkä kokoinen paikka tahansa. Niin. Mulla oli siis ihan olohuoneessa ja tälleen noita esityksiä, niin oli tosi kiva. Niin, ja mulla oli, no sen voin nyt sanoa, vaikka me tässä niin puhutaan siitä ensimmäisestä spesiaalista, niin nyt kun tein tuolla Hyvinkäällä tässä kuvaukset alkuvuodesta mahdollisesti ehkä tulevaan spesiaalin, niin se iltahan oli käytännössä saman tien loppuun myyty, kun liput laitettiin myyntiin. Sinun nimellä vai? Niin, minä olin siellä niin kuin headlinerina siellä illassa ja tein sen niin kuin siis oli niin kuin 2 osassa, niin tein sen toisen puoliskon kokonaan yksin. Niin et kyllä se niin kuin, ja siellä oli ihmisiä, jotka tiesi minut. Niin ne oli huomannut, että nyt on lippuja myynnissä ja sitten ne tuli katsoa. Mitä sä oot liittyen justkin tuohon, että mitä sä oot mieltä, että pitääkö koomikolla olla somepresence ja mitä ajatuksia koko Kyllä sillä pitää olla somepresence tietysti ehdottomasti. Varsinkin se on nykypäivänä niin kuitenkin merkittävä osa. Mutta minun mielestä koomikolla pitää olla somepresence, jossa on sisältöä. Eli sulla pitää olla sitä sinun taidetta ja sitä sinun materiaalia ja sitä, ei pelkästään sitä, että katsokaa, että meillä on kivaa takahuoneessa. Koska ei se minun mielestä se on vähän semmoista, niin kuin se on kontenttia, mutta se ei kerro sinun taiteesta mitään. Se kertoo vaan, että sulla on hauskaa takahuoneessa. Ja se on totta kai, kun se on helpointa, mahdollista ja nopeinta, kun somehan syö niin kuin sisältöä koko ajan. Sehän kuluttaa kaiken, mitä sinne kaataa. Mutta itse olen sen tietoisesti niin kuin päättänyt näin, että sitten kun mulla on sisältöä, niin sitten sinne laitetaan jotain. Mutta se ei oikein sovi mulle semmoinen niin kuin hypetys, jos mulla ei ole tuotetta. Ja sitten se niin kuin, se on tietysti luonnekysymys, eri ihmisillä on erilaisia. Kyllä jotkut kollegat on sanonut, että niillä on ihan sama, että ei ne niin kuin jaksa semmoista tavallaan, vaan että se pysyy siellä algoritmissa ylhäällä tai että ne yrittää niin kuin sitä tavoittaa sitä aaltoa. Niin itse kuulun siihen koulukuntaan, joka niin kuin ajattelee silleen, että jos sulla on tuote, laita se, tee siitä jotain klippejä tai mitä vaan. Mutta että sulla on se solidi tuote, koska se on minun mielestä, miten sen pitäisi toimia. Ja se solidi tuote voi olla se 5 nauroa minuutissa. Jos sulla semmoista materiaalia on, niin editoi se ja laita sinne, niin se on kyllä silloin sanon, että se on hyvää contenttia. Niin. Ja siis onhan tämmöisiä, en tarkoita sitä, siis näitähän on dokumentteja, missä on niinku kuvattu jossain takahuoneissa Seinfeldin The Comedian ja tällaisia, onhan niitä vaikka mitä. Mutta Seinfeldkin on kuitenkin siinä vaiheessa, jos on koko niinku Amerikan ja puolen maailman tuntema koomikko. Että se ei niinku yritä tavallaan tehdä itsestään tunnettua sillä, vaan siinä kuvataan tunnetun koomikon
arkea. Et siinä on minun mielestä perustavanlaatuinen ero siinä, että mikä se sinun sisältö on siellä somessa. Ja sitten kun somessahan on paljon sisältöä ihmisiltä, jotka ei ole edes niin kuin taiteen tai komiikan tai minkään niin kuin harrastajia tai tekijöitä, mutta ne kuvaa itseään koko ajan sinne. Mikä on minun mielestä hieman semmoista, niin kuin, että miksi te teette tätä? Mutta jos joku siitä saa tyydytyksen, niin miksei? Mutta en vaan itse ymmärrä sitä silleen, mikä siinä on se pointti. Ja voihan siinä olla se rahakin myös, sit kun niitä tuloja on. Joo, toki influencerit ja nämä, niin kyllähän se on, rahahan on suuri motivaattori, mutta onhan siinä ne lieveilmiöt sitten just niin kuin mitä voi lukea joka päivä lehdistä, että on somekohuja ja on niin kuin mainostetaan jotain epäeettisiä palveluja tai tavaroita tai muita, että kun se on semmoinen kuitenkin, että siellä on kaikenlaista toimijaa. Onhan, siis näitähän on tämmöisiä niin kuin komediaryhmiä, jotka julkaisee omia jotain sketsejä ja kaikkea. Onhan ne hyviä alustoja, jos sulla on hyvää sisältöä. Niin. Mutta taas kerran se, että mikä se sinun kontentti on. Että jos se on vaan se, että mulla oli kivaa, niin se ei paljon kerro vielä. Niin. Mulla on semmoinen kysymys, mikä mä kiinnosti jo etukäteen, että kun sä vedät monen tason klubeja ja tuotat monia, niin olisiko sulla jotain vinkkejä tai ajatuksia erityisesti siinä uran alkupuolella oleville koomikoille, kun sä oot nähnyt niitä niin paljon? Niin kuin tuottamiseen. Ei tuottamiseen, vaan koomikoille. Miksi ei tuottamisenkin, mutta ajattelin siis aloitteleville koomikoille vinkkejä ja minkälaista siellä nykyään on niissä klubeissa? No se on varmaan se, niin kuin, se legendaarinen, että keskitys siihen omaan juttuun. Se on niin helppo sanoa, mutta se on hankala toteuttaa, koska siinä on niin paljon kaikkia hälyä ja häiriöitä koko ajan. Niin kuin, en tarkoita pelkästään siinä esiintymispaikassa, vaan niin kuin siinä skeneessä. Et siellä on niin risteäviä mielipiteitä ja näkemyksiä ja kaikkia, ja on erilaisia persoonia ja kaikkia, niin jos sulla on joku idea, niin tee se siitä riippumatta, mitä muut siitä ovat mieltä, koska sehän on sinun idea. Ja sehän voi olla maailman paras idea, muut ei vaan tajua sitä. Ja se, niin kuin, kun tässähän on kuitenkin kysymys sinun näköisestä taiteesta, niin sehän pitäisi olla sinun näköistä, eikä semmoista, mitä joku muu toivoo sen olevan. Et sehän on niin kuin ihan hullu ajatuskin, että joku muu sanoisi, teet tällaista taidetta, sitten sinä teet sen. Totta kai, teknisiä juttuja kokeneemmat voi antaa niin kuin neuvoja ja tällaisia, mihin et itse välttämättä kiinnitä huomiota tai et niin kuin vaan hahmota. Mikkiständi on monella edessä, koska ne ei vaan niin kuin ole oppinut sitä, että siirrä se aina pois. Sehän on vaan niin kuin automaatio. Tällaisia. Mutta sitten jos mennään siihen sisältöön, että joo, että vie sun komiikka tähän suuntaan, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, että miksi kukaan tekisi silleen? Että niin jos puhutaan niin just aihepiireistä tai jostakin, no siitä sisällöstä, niin minusta ei sitä voi niin kuin ulkopuolinen sanoa, että teet tälleen, niin sitten se on hyvä. Teknisiä juttuja voi. Silleen, älä ylitä sinun lava-aikaasi. Tai mitä nyt tämmöisiä teknisiä asioita voi vaan tulla mieleen, niin ne on varmasti ihan niin kuin kokemuksen kautta ihmiset ne hakenut ja ne tietää, mistä ne puhuu, mutta sitten semmoinen niin kuin itse se taiteellinen puoli, niin tee se, mitä haluat tehdä. Sieltä voi tulla sitten jotakin tosi hienoa. Voi sieltä tulla tosi huonoakin, mutta voi olla tosi hienoakin. Minkälainen meininki siellä skeneessä nykyään on, klubiskeneessä? Klubejahan on varmasti enemmän kuin ikinä. Ja niin kuin ruohonjuuritason koomikoita on myös enemmän kuin ikinä. Minun mielestä se on aika pirstaloitunut. Eli näkee selkeästi on ihmisiä, jotka tekee keskenään juttuja. Sitten näkee ihmisiä, jotka ei tee keskenään juttuja. Monista eri syistä. On tasokkaampia klubeja, on vähemmän tasokkaita klubeja. Se, missä itse operoit, niin siihen voi vaikuttaa, mutta tietysti jos alkaa niin kuin liikaa valikoimaan ja ei ole sitten tavallaan kompetenssia siihen, niin sitten voi jäädä keikkakalenteri aika ohueksi. Kyllä itse käyn edelleen tässäkin vaiheessa, niin käyn myös niin kuin tosi pienissä klubeissa, missä ei välttämättä ole niin kaikki just viimeisen päälle. Mutta jos siellä on ihmisiä, jotka kuuntelee, niin sittenhän se setti, mikä on sovittu ja sillä selvä, että kyllähän se niin kuin
huumori on kuitenkin universaali asia. Ja jos siellä pystyy esiintymään, että siellä ei ole niin kuin häiriötä ja jotain teknisiä ongelmia koko ajan, niin se on ihan yhtä validi yleisö, onko niitä 10 tai 1000. Ja siellä pienemmän yleisön edessä on aika paljon helpompi kokeilla uudet jutut, kuin että mennä johonkin 1000 ihmisen eteen. Mutta niin se alkuperäinen kysymys oli, että miten, niin kuin, mitä skeneessä tapahtuu. Niin. No siellä on paljon toimintaa. Siellä on kyllä paljon toimintaa. Tulee vastaan koomikoita, vaikka itsekin siellä aktiivisesti liikkuu, niin silti en ole nähnyt lavalla, en ole tavannut. Viimeksi maanantaina, olikohan lavalla 2 vai 3 tyyppiä, joita en ole ikinä nähnyt missään. Ihan Niin. vaan joku random open mic-ilta. Kun somessa siis näen noissa koomikkoryhmissä, että spotteja toivotaan lisää, että tekijöitä löytyy kyllä. Kyllä, varmasti. Ja siis veikkaan, että se epäsuhta tulee säilymään aina niin päin, että spotteja on vähemmän kuin halukkaita, koska sama ihminenhän voi esiintyä vaikka 5 kertaa viikossa, jos sillä on sisäinen palo siinä hommassa, niin kuin se alussa monesti on, niin se mikään määrä spotteja ei riitä. Niin täällä se on 5 kertaa illassa. Joo, siis just kävi yksi amerikkalainen kollega täällä ja esiinnyttiin tuolla yhdessä teatterissa, niin se sanoi, että se oli 7 vuoteen tehnyt 1000 keikkaa. Siinä on kyllä jo. Niin. Kyllä se määrä siellä on valtava, niin kuin se, mitä ne toistaa. Eikö Suomessa, niin. Ehkä ne vois, no sano vaan. Eikö Suomessa ole edelleen, että yleisöä riittää myös open mic-klubeille, ettei tarvitse toisille koomikoille vaan esittää? No sitä olin just sanomassa, että kyllä se joissakin klubeissa huomaa, että se ei ihan orgaanisesti niin kuin vedä. Et tietysti se on aina se niin kuin saturaatiopiste olemassa, että jos samassa korttelissa on 5 klubia samana iltana, niin ei se riitä kaikkialta. Helsingin Kallio on pahamaineinen siinä mielessä, että jos uusi klubi avataan, niin se on todennäköisesti Kalliossa ja sitten niitä on aika paljon siellä. Niin kyllä se vaikuttaa myös siihen ja sitten tulee huono kierre joissakin paikoissa, että illat ei onnistu ja sitten koomikot ei välttämättä kaikki halua tulla, koska jos ei ole niin kuin yleisöä ja yleisö ei tule, jos ei ole hyviä koomikot, se on niin kuin semmoinen kierre alaspäin. Se on mahdollista korjata, mutta ei välttämättä, en tiedä. Sullahan klubit, eikö vedä aika hyvin yleisöä pääsääntöisesti? Suurin osa joo, kyllä. Kyllä ne itse asiassa tähänkin podcastiin kun tulin suoraan klubilta. Minkälainen ja mikä ilta? Ihan perus open mic tässä Vantaalla. Ei ihan täynnä porukkaa, mutta ehdottomasti yleisö ja kuunteli, ei mitään ongelmia. Ja se oli myyty ei kenenkään nimellä, vaan että stand-up-ilta. Joo. No kyllä siinä MC:n naama oli mainoksessa, mutta ei se nyt ehkä niin kuin nimi edellä ole koskaan mennyt se paikka. Että ihmiset tietää, että siellä on monenlaista komiikkaa ja yritetään katsoa sitä. No tuo on vähän sama kuin näissä meidän Amerikan suomalaisten kuvioissa, että nyt Amerikan suomalainen esiintyjä, niin monet haluaa tulla katsoa, että se jo riittää. Sitten mä yritän parhaani tehdä, olla se arvo. Joo, ja siis totta kai sillä on merkitystä, että jos sulla on isoja nimiä line-upissa, niin totta kai. Heillä on näkyvyyttä ja kaikkea, niin onhan sillä merkitystä. Mutta perus keskiviikkoilta jossakin Vantaalla, niin ei se nyt ole ehkä se, mihin kannattaa satsata ihan hirveästi. Kyllähän sekin, niin kuin, varsinkin uudet tyypit, niin ne ei ehkä hahmota sitä, että niin kuin arki-illat ei ole hotspotteja. Että niissä on treeniklubeja ja tämmöisiä pienemmän budjetin juttuja. Ja perjantai-lauantai on sitten ne niin kuin NS-oikeat jutut. Että siellä on isommat lipuhinnat ja isommat paikat ja isommat kaikki. Ja sitten se menee samalla syklillä aina. Ja sitten kesällä mennään ulos ja talvella ollaan sisällä. Ja et kyllähän se aina vaikuttaa niin kuin vuodenajat, lämpötilat, kaikki. Ja sitten myös se, sanotaan niin kuin se kaliberi, että minkälaista showta tehdään. Mä ymmärrän tosi hyvin ton line-upien tärkeyden. Sinähän ne valitset, ketä siellä on.
Joo, ja sitten se, että niinku, niihin voi laittaa sen tietyn määrän aikaa ja energiaa. Et totta kai se on niinku, mitä isompi produktio, niin se on tärkeämpi. Sehän on vaan kylmä tosiasia. Sitten jos on joku perus open mic-ilta, niin jos siellä perushommat toimii, niin minun mielestä se riittää. Ei siihen voi niinku loputtomasti laittaa aikaa ja säätämistä, koska siellä on myös hyvin paljon kokemattomia esiintyjiä, jotka ei välttämättä ymmärrä tai tiedä asioita, niin sit ne voi generoida aika paljon niin kuin ylimääräistä työtä, jos siihen lähtee mukaan, mutta kyllä tällä alalla kuitenkin oma työpanos on se, mikä merkitsee kaikista eniten. Eli jos sulla on tavoite saada ura komiikasta, niin sinun on itse pakko panostaa siihen. Sitä ei voi jättää kenenkään muun tehtäväksi tai silleen, niin kuin, että sinua pidetään kädestä kiinni ja hoidetaan kaikki. Manageripalvelujahan saa ostaa, mutta harvemmat ostaa niitä sillä tasolla. Jep. No mikä sun suhde ulkomailla esiintymiseen sä itse? No sehän on ollut pitkäaikainen kanssa tämmöinen niin kuin ajatus ja sitten sitä on helppo aina potkia eteenpäin, koska on kaikkea muuta tärkeää. Mutta kyllähän se jonain päivänä tietysti täytyy realisoitua sekin. Et mulla joskus oli itse asiassa Bangkokissa, mulla oli niin kuin, siellä on tällainen Bangkok Comedy Club, mikä on varmaan se kuuluisin tämmöinen ulkomaalaisille suunnattu paikka. Niin kävin sähköpostikeskustelua tämän tuottajan kanssa ja hän olisi sitten ottanut sinne esiintyä, mutta ne joutui siirtämään jostain syistä sitä esiintymisaikaa tai sitä päivää ja sitten se ei sopinut mulle enää siihen niin kuin aikatauluun. Niin. Ja silloin se jäi tekemättä, mutta siellähän se klubi edelleen on. Ja sitten Amerikkahan on tietysti, niin kuin me on siitä monesti puhuttu, että sehän on iso maa ja siellä on kaikkea mahdollista, niin sitten se vaan pitäisi saada niin kuin sopimaan kalentereihin. Miten se enkkumatskun määrä? No enkkukeikkoja olen tehnyt ihan siis kourallisen. En voi sanoa, niin kuin, siis itse asiassa minua kysyttiin Tallinnaan esiintymään englanniksi, mutta sanoin, että ei ole tällä hetkellä mahdollista, koska sinne ei riitä 5 minuuttia ja sit, niin kuin, kun sitä ei ole tavallaan harjoitellut riittävästi, niin sitten se ei ole myöskään, niin kuin, siinä on mitään järkeä mennä tekemään semmoista. Et kyllä se pitää sitten ottaa niin kuin vaan työpöydälle ja tehdä se setti kasaan, niin sitten se on mahdollista. Mutta se vaatii sen oman, niin kun se on, ne jutut on eri kielellä, ne toimii eri tavalla, sinun täytyy käydä materiaalin läpi ja miettiä ne eri tavalla. Niin just sitä, että kääntyykö niistä minkälainen prosentti? Kyllähän, prosentista en osaa sanoa, mutta kyllähän jotkut sanaleikit ja tämmöiset kääntyy, mutta ei kaikki. Ja se niin kuin pitää vaan itse ymmärtää, että mikä on mahdollista ja mikä ei. Kyllähän mulla on jotain juttuja, missä on suomenkielinen setup ja englanninkielinen punch. Että kyllä semmoiset toimii. No sen jo melkein voi sanoa, että se toimii varmasti myös Amerikassa. Kyllä. Mites nyt tämä Deus Ex Machina spesiaali? Niin jos joku haluaisi sen jossain nähdä, niin tai miten tässä kannattaa edetä? Mitä kannattaa seurata? Mistä sut löytää? Mitä suosittelet? No kannattaa seurata tietysti tätä pahamaineista somea, koska siellähän on artistiprofiilia löytyy ja sitten löytyy, mullahan on siis oma tuotantoyhtiö myöskin, niin sieltä löytyy profiilia ja sitten nettisivutkin on tässä työn alla. Ja sitten tietysti YouTubessahan mulla on nyt oma kanava, mistä löytyy muun muassa teaseri. Traileri ei ole vielä julkinen siellä, koska tässä nyt mennään askel kerrallaan. Teuris nimelläkö nämä kaikki löytyy? Joo. Ehkä mun pitää kysyä vaikka tämä tuntuu tyhmältä, niin mikä se johti tähän, että Teuris tuli nimeksi sun aikaisemman nimen? Koska oikea sukunimi on niin pitkä, että ei kukaan jaksa sanoa sitä. Niin. Sitten jotkut koomikot rupesivat käyttämään sitä. Itse asiassa taitaa olla Mika Eertovaara, joka rupesi käyttämään ensimmäisenä sitä. Ja sitten ajattelin, että no okei, että jos ihmiset käyttää tätä, niin käytetään sitä Lavalagista. Niin, ei sen sijaan, että Jari Teurajärvi. Mm. Onko se,
Vaikuttiko se sun hahmo, että alkoi käyttää tuommoista nimeä? No onhan se tavallaan tietysti myös semmoinen niin sanottu brändi, niin kuin Ismo. Koska Ismo ymmärtää sen, että Leikola on aika hankala amerikkalaisten suuhun taipua. Se on vain Ismo. Mm. Niin ehkä siinä on vähän sitä samaa, että jos sinun oikea nimi on tosi pitkä, niin monet lyhentää se. Ja ihmisillähän on lempinimi. Ja, Niin. siis, ja onhan monilla siis taiteilijanimiä. Niin kuin vaikka kuinka isoja artisteja, eihän niiden oikea nimi ole se, millä ne esiintyy. Ja suuri yleisö tuntee ne, mikä on Elton Johnin oikea nimi. John Mapoter. Reginald Dwight. Aha, no se on vähän eri. Ja se on hankala sanoa. Ja sillähän oli tausta se, että siinä ensimmäisessä bändissä oli jotkut soittajat oli Elton ja John. Sitten se vaatti niiden etunimet. Elton Niin. John. Maailmahan tuntee hänet Elton Johnin. Kun katsoin sitä sun leffan leikkausta, sen spesiaalin leikkausta, niin kyllä niissä fiktiojutuissa, niin siellä ei aivan varmasti mikään Jari Teurajärvi seikkaile, että kyllä se No ei enemmän teoris. Niin, ai niin, no joo, että onko se teoris vai onko se vielä joku kuvitteellinen hahmo? No kyllä se on hyvä kysymys. Antaa katsojien päättää. Hieno vastaus, hieno vastaus. Onko joku asia mistä mä unohdin kysyä tai mistä haluaisit mainita nyt? No en kyllä keksinyt semmoista. Varmastihan tässä voisi jutella vaikka 2 tuntia, mutta ehkä se nyt on vähän liikaa. No me voidaan tehdä pian uudestaan. Tehdään nyt ainakin joku sit, kun sulla on tietoa. Et tiedä vielä missä ja miten, mutta veikkaatko sä jonkinlaista aikaväliä, milloin se tulee se spesiaali? Kyllä se nyt syksy on varmaan realistinen loppukesä, koska vaatihan se nyt markkinointia ja muuta siinä. Ja nythän siis tämä on aloitettu just silleen, että teaseri, sitten tämmöinen podcast-haastattelu, sitten traileri, jotain printtimainontaa, tällaista. Sehän on niin kuin prosessi. Et se ei toimi silleen, että pannaan YouTubeen, se on tuossa no. Kyllä, mutta nyt mä laitan tonne linkit tonne kommentti tai siihen kenttään, mikä se on. Ainakin mitä me saadaan laittaa, teaseri. Joo, ja kyllä se voi olla, että se trailerikin voidaan laittaa siihen, vähän milloin tämä tulee ulos. Eli siellä saattaa olla traileri. Hei kiitoksia, mutta kiitos noista vinkkeistä, koska mä tiedän, että sä näet siellä joka ilta tuottamilla, näet paljon. Niin kiitos noista vinkkeistä. Kyllä, se nehän on asioita, kun niitä näkee riittävän monta kertaa, niin sitten alkaa pistää silmään silleen, että joku asia hyvällä tavalla, joku huonolla tavalla. Niin. Hei, kiitos tosi paljon. Voidaanko nyt jatkaa se Amerikan kiertueen suunnittelua? Voidaan. Hyvä. Kiitos Teuris, kun olit Kiitos. Miskä podcastissa. Kiitos.